Terve vuan tuas. Tuas kerran. Sepä tulki tuhottuva tänään tuo eilen haettu puukuorma. Tää lähtee tuosta nyt kahtomaan mennäkö kaikki, niin tuosta, tuolta laanilta niin nuo puut lähden viietillä. Kyörmän seinä. Taavetti pitää myös tankata. Polttoainetta mennä tänä keväänä taavetissakin tankillinen, kun on hangannut noita puita. Nyt kovilla kierroksilla käy silti, niin se kuluttaa polttoainetta. Muutama koprallinen jäi tuohon. Välillä satoo tässä vettä, niin vähän huilai. Siinä niitä on tuas tullut säkkiä. Säkkiä siihen lissi. Takahto. Kello on yli 3. Kohta se alkaa se jääkiekkopeli, jos kahto sen huillois jo illan. Käyn tuon kuorman ja tankkon taavetin tänne ja tuota tämän päivän homma. Tosiaankin aamusella jo rupee sen hyvää keillä on kyllä ollut sahailla tässä. Saattaa huomannut, jos saan tuon viimeisen kuorman, niin sahailtuva. Mutta katsotaan, miten tämä tässä män. Ja loppailikin iltapäivän kuuroja. Ja oli tuossa jonnin verran satoa vähän vettä tuossa. Pitää nyt lähteä huilatessa tässä käymään tuo viijätillä käyvään tuo kuorma. Katsotaan nyt tullokko ne kaikki siinä. Tuosta laanilta. Sitten metässä on vielä ehkä kuormallinen. Tuolla mäillä on ja sitten on tuossa suon laajassa ja sitten tuolla on vielä palstalla niin on niitä puita. Katsotaan, nuo närreet on ehkä jääpä, jotta en tänä keväänä ennee hakko. Osain jätän niin pohjapuiksi. Mutta katsotaan nyt, kunhan tässä nyt nopeudella. Mutta lähten nyt hakemaan se yksi kuorma tuosta. Tai tuo, että katsotaan nyt soppikko näin yleensä siihen kuormaan nuo puut. Tai nyt viimeinen kuorma on, mutta sanotaan tuosta laanilta. Niin katsotaan. On siinä ja siinä soppikko. Katsotaan, miten Iveko sanno. Lähtekö Iveko laulamaan kauheita lauja. Täsköhän rukkaseen ottaa, jos tullu. No kokeil nyt lähtekö Iveko ja minä otan sitten rukkaset, kun katsotaan miten sanoo Iveko. Sanoko Iveko mitkä? Koskaan, ketään koskaan. Panna vähän kaasua tuosta kaasuttimme ja sitten katsotaan mitä sanoo Iveko. Noin se sanoo Iveko ja lähti pyörimään. Lattais valota, ei tuas vili. Joo, lähdetään kuorman hakkaan. Tälläpäs tää ollaan, Iveko on sinne pyörii pyytetty. Ei siinä nyt hyvin paljon jää. Katsotaan nyt, saattaa ne sopia samaan kuoreen. Otan sitten tuosta tien varresta nuo puut ja niin se on vaan tullut säkkipino sitä sahattua pois. Olihan seinä. Sehän ulottuu nuhen säkkiin mitä tuolla on, niin niistä säkistä tuonne ajouralle asti se puupino. Niin onhan niitä siinä ollut hakaa. Siinä ne on pikkuhiljaa vähentynyt vaan. Tahailu. Eihän se. Hieno homma. Tai nyt keitellä vielä. Monta muuttuu jo on vielä tässä ennekä on kaikki. No pitää saada tuolta ajettua sitten pois vielä nuo puut. Tai nyt pitää tuo, minä nuo nostelen tuosta pinnoon. Kato, tai kuormaan, kato, kyörmään, soppiikko näin siihen ja näin edespäin.
tänne sopii eikä tehdä tiukkoa. Katso vielä tuosta. Siinä on pari koprallista, niin ne otan tuosta ohikulukissa ja tuota. Tuosta no. Tässä ollaan nyt siellä suon kahmeissa, eli tässä on, siinä on muutama puu ja sitten tiellä on vielä on tuolla tuossa suosaralla on. Mä pitäisikö ne käydä erikseen? Perkele, kun täällä ei paljon olisi en. Tosin minä kyllä joudun tuolta mäeltä hakemaan, niin taidan tehdäkin. Mutta tuolla mäellä on vielä, niin en tuohon kuormaan pane nyt tuosta lammen rannalta nuo puu. Niin taidan tehdä. Tieltä käyn nämä sitten ja tuolta mäeltä erkuoron. Ei tarvitse täyden kuorman kanssa, kuitenkin sitä tullut jo niin muutama. No tässä on tämä Niagara. Tulisihan se nyt. Niin taidan tehdäkin. Niin toki taidan tehdäkin. Otan tuolta lammen rannalta ennen. Otin ne puu vielä tuosta lammenrannan. Ihan hyvä, kun ei ruvenna ahtamaan tuolta noita puita. Ei ne ole supina, siellä on vielä useampi kourallinen. Ei tuo nyt ihan täyskuorma ole, mutta ei nyt ihan hyväkään olisi ollut. Ahnehtia turha on metsäajossakaan. Mennään vaan pieni tuota ongelmia tullut. Jotto meijätti tuohon pihalle yön seuvuksi, niin saa tuota Daavidin tankata soppi ottamaan Daavidin. Siinä ne nyt on tuosta laanilta niin viimeiset puut.
Kyllähän sillä saattaa pari kuormaa vielä olla. Metässä. Tuossa on nimittäin ne isoja on tuo, mitä tuosta lammen työmaalta hakkasin viime kesänä. Ne on vielä siinä. Ne on aika isoja, niistä tullo. Niistä tullo karsinne tuota, talvella niin tuolla patulla. Tämän tähän. Siitä näin on sitä myöten ainakin puu. Ollaan siinä aikamoinen kasa. Emä on kasa tullut tänä syksynä tehty vaan puu. Tai syksynä, kun keväthän tämä luojan kiitos on kevään. Narsistit pukkis. Oho, kohta lauantaa iltoa ruvettava jääkiekkoa katsomaan ja kylpemme sitten otalla. Sammutamme imekon ikiaikaiset säveet. Noin se Iveko sammu, ikiaikainen sävel sammu, Ivekos. Ho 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 ho.